Tervetuloa Korsuun. Mä olen Miika ja tämä on klikkaa podcasti. Mulla on tänään vieraana Simon Rantanen, joka... Ei vittu. <laughs> Tervetuloa Korsuun ja pointta klikkaa podcastin pariin. Mä olen Miika ja mulla on tänään vieraana Simo Rantanen. Hyvää, Tervetuloa. Hyvää päivää. Korsuun sa ja... Sairastuloa, rihmeillä. sairastuloa. Tällainen veltto kädenpuristus hyvää. tähän alkuun. No, Simo, kerro itsestäsi jotain kuulijoille ja katsojille, jos kumpiakaan löytyy. Niin, no jos joku nyt ei saatu tietämään, niin olen parasta asiaa, kanavan isäntä ja perustaja, luoja ynnä muuta elokuvaa arvosteluita, niin mä oon perkeleesti yritän sinne vääntää ja semmoista. Muusikorenttu Tampereelta samalla. Ketale ja Kutale. Mm. Tämähän ei ole ihan ensimmäinen kerta, kun meillä on tota, niin, yhteistyötä. Eikä varmaan viimeinen. En usko kyllä ja. siihenkään. Mehän juonet, juonet juurtavat aina Lopen kirkon kylälle ja 25 vuotta. Siitä on itseasiassa, onko siitä jo vähän enemmänkin, mutta kuitenkin kauan siellä, on aikaa. Siellä. Kauan on vettä virrannut riihmeen Ankkalammessa. Ja oluttakin jonkun Kyllä. verran. Ö, meillä on tänään tarkoitus puhua pelielokuvista ja elokuvapeleistä. Mm. <täntö> onko niitä hyviä, onko kaikki huonoja? <täntö> niin, niin, tota siis, ä, ainakin lähtökohtaisesti, niin ä, kun mä rupesin näitä itse kelaamaan, niin en, ei, ei ollut helppo nakki, sanotaanko nyt vaikka näin. No, en mä nyt tiedä silleen, että ä, pelielokuvissa ainakin tulee se, että siis, todella monihan niistä on siis, jos puhutaan ihan elokuvallisista ansioista, niin se on täyttää paskaa. <täntö> Mutta sitten mennään sinne osastolle, että se so, so Bad It's Good osastoon, niin mähän nautin muutakin roskailokuvista ja kalkkunailokuvista hyvin paljon. Niin sitten mennäänkin sinne puolelle. Joo. Äh, aloitetaan nyt siitä, että mikä sun suhde on niinku peleihin ja pelaamiseen? Koska tämä nyt on kuitenkin niinku pelaamista mm. enemmän käsittelevä podcast. Niin. mitä, mitä ajattelet? Niinku, mitä, mitä, pelit merkitsee sulle? Kyllähän pelit merkitsee. Tota, ne on Pelit on valitettavasti ehkä viime vuonna minulla ehkä minettänyt merkitystään siitä, mitä se on joskus nuorempana tai pienempänä ollut. Mutta siis tota, siitä samasta pointta ja klikkaa hän kaikki lähti. Kaikki lähti silloin aikoinaan IBM 386. Ja Me ollaan näissä puhuttu LucasArtsin peleistä, Sierra-peleistä. Kyllä, ja se oli mun ihan ehkä ensimmäinen pointta ja klikka go-op-video, yeah. missä olit vieraana. Niin... Kyllä, näistä on puhuttu. Ja se on minun historiani periaatteessa siinä niin kuin hyvin tiivistetty. Ja... Kyllähän mulle on, ollut, on ollut kaikki kiinnosti Nessiä, 8-bitissä Sega Master System ja C64 on löytynyt. Uh, on ollut Pleikkari 1, Pleikkari 2, Xbox 360. Mutta sen jälkeen oikeasti mulla oli tosi pitkä sellainen aika, että mä en pahemmin pelannut ollenkaan. jossain vaiheessa päivitin mun tietokoneen pelikoneeksi ja tota sitten mä aloin pelaamaan enemmän. Ja, uh, siis nykypäivänä tulee pelattua vähän ehkä turhankin harvoin. Mä en henkilökohtaisesti ole koskaan nauttinut online-pelaamisesta pätkän vertaakaan, koska mä haluan pelata tietokonetta ja niin sillä juonella ja tarinalla, että se on aina ollut se mun juttu Kyllä. näissä asioissa. Ja, ö, uuri, sanotaan, että niin peleistä, mikä julkaistu viimeisen 15 vuoden aikana, niin Skyrim on saanut varmaan eniten pelitunteja. <tuh> Ben... Mä itse satun tietää tämän, koska mä katsoin sun Steamia Joo, kyllä. ennen tätä, <laughs> mitä siellä on pelattuna, ja ainakin Arkham, Batman Bat Bat ja niin. Joo, siis Arkham-trilogia mä oon pelannut ne, nyt kol kaksi kertaa lävittä kaikkien pelit. Se on oikein hyvä trilogia, siis on. se on niinku oikeasti parhaasta päästä näitä niinku supersankari on, jo, on se melkein parasta, mitä on tähän mennessä tullut. Tää Batman ja Arkham Origins ei ollut ihan niin hyvä, mutta sehän mm. oli sen Warner Bros. Montrealin niin se, tekemä, Et se oli juu. eri studion tekemä, ja Uh, Sitten mä oon WWE-pelejä, koska olen suuren showpainen ystävä, <hysy> jo, niitä on kyllä. tullut pelattua. Ja... Pakko myöntää, että mä jossain vaiheessa hirveästi, mä siis aina olin vuosittain, tykkäsin pelata noita EA NHL-pelejä. Mutta kun niitä on vuosi vuosikausia, niin ei julkaistu PClle ollen niiden pelaaminen on jäänyt. Sen joo, takia. siis mä oon taas sitten, niinku mä, en ole, mä oon ole, pelannut elämäni aikana ehkä tunnin yhteensä. Okei, okay, no mulla se, alkoi, mulla se, alkoi, mulla sitä NHL 4. Se Mega Drivella, joo. Että, että niitä tuli pelattu toista, tuli tosi, paljonkin. Ja tota, ää, mitäs muuta? Ää, uusimmat Tomb Raider-pelit, ne on ollut hyvin tykännyt niistä. Ja siis just toi, että mikä se pelimekaniikka on, niinku tai mitä se pelataan just niin kuin Arkham Trilogiassa ja uusi Tomb Raider, mä tykkään siitä. Et se on semmoinen, että se viehättää mua tosi paljon, että niissä on hyvä tarina, niissä on hyvä ohjaus. Öö, niitä on kiva, niitä on niin sanottu kiva pelata. Sanotaan näin. Joo, mä yritin näitä uusia Tom Raidereita, mutta mulle ei oikein kolahtanut. Siis ei niissä varsinaisesti mitään oikeaa vikaa ollut. Mm. Siinä se tunnistin niitä ihan laatupelejä, mutta ei se, sken, vaan. No niin mulla se, mulle... että mä, mä, tykkään, niinku, mulle toi just toi point and click seikkailupelit, No ne on siirtynyt tuommoiseen niin action Niin, kuin action niin, kun niin, kun ne, ne aika pitkälti päivä. onkin. Onhan ja niin kuin klikkaa, pelit ei ole mihinkään hävinnyt. Ne on, ei, siis vaan, siis ne on osana sitä, niin kuin, että kaikki just nämä ongelmanratkaisut, ovat on osana näitä isompia seikkailupelejä nykyään. Kyllä. Ja se on ehkä se yksi syy, miksi mä tykkään niistä. Mutta Arkhan peleissä ne Riddler trofit on ihan perässä. Se on ihan kauheita. Ne on ihan kauheita. Siis Point klikkaa peleistä sanon vielä sen verran, että nehän, nehän elää tuolla alla niitä tehdään koko ajan, niillä mm. oli aktiivinen skene ympärillä. On, on. Ja remasteroidaan hirveän paljon vanhoja Kyllä, pelejä. ja sitten nämä niin kuin vanhat tekijät, niin kuin Colet, jotka teki Quest for Gloryt, mm. niin niiltä on tullut, ei, no on sitten joku vuosi, ja nyt ihan Ken Williams ja Roberta Williamskin tekee uutta Oha, peliä. Herra kyllä, siuna. kyllä, ja tota, se on ilmeisesti ihan niin kuin osittain jopa VR-ääkin, et eikä tarkoita siis valtion rautateitä, vaan tarkoitan tätä virtuaalista todellisuutta. Aivan, aivan. Kings questia in real life. Kyllä, toivottavasti ei, se on kuolema, kuolettavaa. Menet oikealle, niin kuolet. Kyllä, tai teet mitä vaan, niin kuolet. Se, anteeksi, sieltä tuli vähän poliittista satiiria mukaan. Oho, no se, se oli kieltävä, että aika subdle, en itse huomannut sitä. No sun suhtautumista elokuviin nyt en oikein edes hirveästi lähde tässä kohtaa niin kuin vatvomaan, koska sulla on kuitenkin YouTube-kanava, mikä käsittelee pelkästään elokuvia. Niin on no, se... showpainia. Niin showpainia mm -hmm. toki, mutta tota, niin voidaan sanoa, että elokuvat on aika tärkeä. Joo, siis lähinnä ja varmaan iso, isoimpana toi kauhu. Niin, horroria ja vielä indie-horrori. Joo, indie Hei, vink, vink, että noin, pieni mainostusväli, että minähän tulee italialaiselle indie striimipalvelu Hot TVlle. Minähän siinä suomennan noita indie-kauhuja. Joo, on... ja sulla on useampikin suomennossa. 32 tällä hetkellä. Joo. Kolmas kolmas työn alla. Tänään meidän on tarkoitus puhuu peli-elokuvista ja elokuvapeleistä Joo. ja hyvästä ja huonosta. Aloitetaanko sillä, että mitä eroa mediana on elokuvalla ja pelillä? No kun miettii nykypäivänä, niin mun mielestä ei loppuisi hirveästi. <laughs> niin, toi on et, on kinkkinen kysymys. Koska nykyajan pelit on niin elokuvamaisia ja monet elokuvatkin, mikä ei liity peleihin, on ovat peli, hyvin pelimäisiä. Kyllä. Joo. Mulla oli niin tämä elokuvan pelimäisyys tuli ö, ensimmäistä kertaa sillä, että mä oikeasti elokuvateatterissa kiinnitin siihen huomiota. Oli tuossa Star Wars Episodi 2 siinä tehdaskohtauksessa siinä lopussa. Kun se on niinku tavallaan kuvattu sivulta päin, kun siellä niinku kasataan niitä robotteja. Sä ja... nyt puhut siitä Star Warsista, minkä mä nyt elämässäni vaan yhden kerran, mä en halua sitä enää ikinä katsoa. No niin, ja siis vo voisi olla episodi kolmonenkin, mutta mä oon aika varma, että se on kakkonen. No Joo. kuitenkin. Sehän on ihan jumalauta, ihan puhtaasti niinku tasohyppelykohtaus. Ja siinä kohdassa mä niinku leffateatterissa jotenkin, että ei kun hetkinen. Mm. Että tätäks tää nyt sitten Kyllä. on. Ja sitten se on tosiaan niinku hiipinyt varsinkin niin toimintakohtauksia, nämä, niin nämä se jo joenlaskukohtaus, joka oli täyttä kauheutta. Aivan, aivan, aivan täyttä, mutta hobbittielokuvat olivat oli, se ensimmäinen hobbittielokuva oli elokuvana vielä semmoinen, että mä olin että no ikäs tässä mennä, hmm, niin. mutta sitten kun mentiin siihen kakkoseen, niin ja kun mä ku ensin tuli se eka kerta se että Benedict Cumberbatch on tämä lohikäärme ja Martin Short on totta kai <sumhips> niin. sehän oli siellä Sherlock Holmes, Juh, Sherlock kyllä. ja watson juttu. Mä odotin, että, ku että nyt, nyt tulee kovan, saatana mitä paskaa, Siis en mä odottanut siinä mitään toimintakohtausta tai mm. mitään tämmöistä. Semmoista kuusvuotiaan filosofiaa. Niin ja siis ongelma mun mielestä, niin se elokuvissa ei edes ollut ehkä niinkään edes se filosofia, vaan se, että niin se oli oikeasti, että otettiin, otettiin sata sivua ja venytettiin se. Siis, <laughs> jo, ja ja, ja Hobbitistahan on olemassa ihan katseltava versio. Se, se on se, jo, se on yksi niistä se, ja se, sen version mä itse asiassa esimerkiksi lasten kanssa katoin. Okei, aikana. no mä en ole nähnyt sitä itse henkilökohtaisesti ollenkaan. Elokuva, niin pelithän alusta asti on niin kuin, halunnut olla elokuvia. Mm. Ja nyt taas niin kuin, näyttää just siltä, että elokuvat haluavat olla pelejä. <laughs> niin Joo, kuin. ja mun mielestä yksi se, se mikä sen huomaa tuossa niin elokuvista, niin on se, että niin kuin, Äh, tosi monissa elokuvissa on nykyään havaittavissa se samaa semmoista niinku mitä niinku peleissä on. kaikki toimintakohtaukset on semmoista, että mennään tiettyä kaavaa. Joo. Et hyvänä esimerkkinä yksi uusimmista kiiteilyistä oscar voittaja elokuvista sota-elokuva 19, 1917, aivan äärimmäisen pelimäinen elokuva. On kyllä. Henkilökohtaisesti en tykännyt yhtään. Henkilökohtaisesti mä tykkäsin todella paljon. No, sä oot siis, kyllä, siis mä tykkäsin, en mä edes oikein ajatellut sitä pelimäisyyttä, mutta nyt kun sen sanoit, niin sehän on pelielokuva. Se on aivan täysin peli. Ihan täysin. No ehkä. Mutta tässä on semmoinen dilemma, että nyt mä sanon sen, että mä en tykkää pelielokuvista. Mä en, niin kun, mä en keksinyt yhtäkään hyvää pelielokuvaa. Mm. Tämmöinen pikkuspoileri tähän. Mutta mä teen pieniä nostoja. Kyllä, minulla on kyllä listalla sellaisia. <laughs> Joo. Ihan oikeastikin. Joo. Ja mulla on siihen ihan jopa niin kuin mielipide ja... Niin kuin konkreettinen Sä voit, joo, mä otan mielellään perustelut vastaan. Ö, mä en sano, etteikö pelielokuvia, niin kuin, etteikö niistä voisi nauttia. Se on mm. asia erikseen. Se, se, on ihan onnistuu. Ja sitten on tämmöisiä pieniä niin rajatapauksia, että jos on ö, elokuva, joka perustuu peliin, joka perustuu sarjakuvaan, niin onko se silloin niin pelielokuva vai sarjakuva, peli vai pelisarjakuva vai... Niin. Ei. No, se on, periaatteessa no se on peri <laughs> vähän niin kuin tulee siitä, että, että, että et jos on vaikka elokuva, mikä on tehty niin kun jostain tarinasta, mistä on aiemmin tehty peli, mutta se peli perustuu sarjakuvaan tai se peli perustuu kirjaan, niin, niin et onko se peli elokuva, niin sehän tulee siitä, että mitä siitä on lähtetty. On, on, onko sun lähdemateriaalina se peli vai se sarjakuva? Kyllä, siinäkin voi olla aika iso ero niin. joissain tapauksissa. Esimerkiksi niin Tähtien sotahan oli suht hyvä esimerkki tosin ennen, ennen disney aikaa. No. Voi niitä aikoja. Niin. Se oli, se, oli, erilaista aikaa. Uh, Vai Paitsi että George Lucas pilasi. No joo. Mm. George Lucas on semmoinen henkilö, että kun se tarvisi jonkun, joka sanoisi, että George, relaa vähän, Annetaan, mm. anna me hoidetaan. Että ideoissa ja me hoidetaan. Öö, oletko nähnyt elokuvan THX 1138? 11, 11, – En. George lukasin ensimmäinen ohjaustyö ennen Star Wars. Joo, ennen, olen ennen, kuullut siitä. Ja tota, voin sanoa, aivan saatanan hyvä elokuva, okay. mikä näyttää, että George Lucas oikeasti osaa tehdä loistavaa elokuvaa. Sehän ei ole montaa elokuvaa siis ohjannut. Ei, se oli se Amerikan Graffiti oli sen jälkeen. Mm. Sitten tuli Star Wars, ja sitten sen jälkeen tuli prequels. Niin. Niin, tota että, Ehkä että, viittaan noihin prequeleihin just joo, tällä. Niin kuin mut just toi THX 1138, se on sellainen elokuva, että mä en tajua, että mitä sen jälkeen George Lukasille on tapahtunut, koska se on oikeasti aivan, siis ihan vitun hyvä elokuva. Okei, okay, no niin. Joo, tota, legendaarisia peli-elokuvasta peliksi sovituksia. Siis 80 luvulla esimerkiksi niin kuin lisenssipelit oli yhtä kuin paskaa lähtökohtaisesti. Ei aina, mutta siis otetaan nyt joku E.T. esimerkiksi. Ikinä en ole pelannut, mutta olen kuullut hyviä tarinoita ja videoita nähnyt siltä, se, oli haudattu siinä autiomaahan. Joo, se on, on ja... tää legenda. Mutta tota, niin... Tähän löydettiin sieltä autiomaassa haudattuna. Kyllä, jo, ja siis niin, ei se ole legenda sillä Me. lailla, että Me. se on ihan totta, joo. mutta näin mä ainakin olen ymmärtänyt. Mutta siis um, lisenssipelit ei ollut mikään semmoinen niin niin resepti eikä oikein ole missään vaiheessa ollut, mutta kovasti niitä tehdään koko ajan. Pelistä elokuvaksi. Joo. Aloitetaan. Kaikehan aloitti vuonna 1993 ja Super Mario Bros. Sen, <coughs> no joo. Senhän sen aloitti. Ja, tota noin, niin, jos puhutaan nyt ihan oikeasti elokuvana versus peli, niin Super Mario Bros. on elokuvana aivan täytä paskaa. Eiköhän mä siitä nyt lähetä jo. Joo, mutta se on niin saatanan viihdyttävää paskaa, että sille voi vaan nauraa. Tässä päästään nyt niinku tähän villakoira ytimeen. Elokuvan ei tarvi olla hyvä ollakseen mm. hyvä. Niinku ei. Se on ja siitä on. Ja hyl... sillä ei ole oikeasti mitään tekemistä sen pelin kanssa. Se siis ei vittu yhtään. Ei, nimet. Nimet. Mutta ei, niinku, ei se. siinä se. Et se, <laughs> se. siinä on Mario ja Luikia. <laughs> niillä oli joku sukunimikin annettu mun mielestä Marjolle ja Luikille siinä pelissä. Se oli joku ihan eri. ei, pff, ei, ei, mut, ei, mut, ei niillä, oli, niillä oli nimet siis joo, kuitenkin. Joo. Ja olihan siinä kuningas, se oli prinsessa ne. ja se oli koopia. Mutta jos nämä koopat, ja sitten tämä koopa Dennis tämmöinen Dennis Hopperin niin, näyttelemä kaksi tämmöinen <laughs> alkaistu kieli. Peto ja sitten oli näitä Gombia. <laughs> Mitkä ei ollut semmosia? En mä en möllejä minkä päälle hypittää, vaan on sellaisia jumalattomia portsareita, niin oi pieni liskon pää, koska niin sinä muuttaa dna ihmiskunta dinossa ja lisku ihmisiksi. Siis toi on ihan kuin toi toisen elokuvan käsikirjoitus, kyllä ole niin vaan kyllä, kyllä kisin Maria. Mutta ja... koko idea siinä, niin siis se on niin posketon, niin. että se on niin vitun mainio sen takia, että et, siinä on elokuva, että jos sä niin haluat nähdä Super Marjosta kertovan elokuvan, tää ei ole se. Mutta jos haluat no. nähdä hyvän ja viihdyttävän paskaelokuvan, niin tämä on just se. Niin. Öö, se tuli 93 ja About samoihin aikoihin tuli elokuva, jolla on samanlaisia vahvoja viihdearvoja. Street Fighter. Kyllä, 94. Ja tuli vielä etsias, ensi iltaan jouluaaton aattona 94. Ja legendaarisenhan tästä elokuvasta tekee se, että siinä on klassinen tota, niin, Siis oscar näyttelijä. Kyllä. Ää, miten sanoisin, niinku tämmönen, niinku, tosi syvälle rooliin menevä, hieno näyttelijä. Raul Hulia. Kyllä. <laughs> Joka... Ja... Oli siinä vaiheessa jo niinku, vähän niinku loppusuoralla ilmeisesti. Ei. Joo, se oli viimeinen elokuva, mikä hän teki ennen kuolemansa. Ja kun eikö se ollut siinä vaiheessa jo niinku aika lailla selvää, että tästä ei enää nousta, vai oliko niin, että oli ikään kuin ihan... Joo, se oli, se oli tosi selvää, että hän tiesi, että loppu lähellä. Kyllä, lähemme. kyllä. Ja halusi tehdä lapsilleen. Kyllä, perinnön. perinnön. Mm -hmm. Ja mikä perintö se onkaan? Elokuva, jossa on päässä John claude Van Damme. Joka näyttelee jean Claude Van Damme. Kyllä, ja Amer <laughs> hän, ei ole, hän puhuu hyvin murtain englantia ja hän on Amerikan lippu tatuoituna hauik, tota olkapää, olkapää lihaksiinsa. Näyttelee amerikkalaista guile. Niin. eli siis periaatteessa Schwarzeneggerit tekee niin, niin sanotusti, mutta tota, Street Fighter on elokuva, mikä on oikeasti vähän paska. Et mun, niin. se, on, se on, mulla on, mä omistan kyllä kyseisen elokuvan. Itsekin omistan kyllä. sen. Ja tota, siinä on tietynlaista omaa tai perverssiä viehätystä, mm. mutta mun mielestä se leffa ei ihan yllä sille tasolle, että se on vaan niin paska, että se on sen takia hyvä. Vaan se, se menee vähän enemmän sinne paskan puolelle. <laughs> <jo, että. laughs> uh, nimittäin. Vuotta myöhemmin ilmestyi 95, jos en väärin muista, Mortal Kombat, joka on sitten kyllä niin kuin... Se on tässä mun listalla. Mä oon jopa nostanut sen niin kuin ihan kärkipäähän. Tää nyt kertoo enemmän mun arvostuksesta näitä pelielokuvia hmm. kohtaan. Siis sehän on huono leffa sekin, mutta senkin tekee nautittavaksi ne tietyt roolisuoritukset. Kari Hirojuki takava... Vai mikä tämän, joka näyttelee Shang Tsung ja yksi mun Ysärin suosikkeja. Kyllä. Ja tota, niin Johnny Cage mun suosikki, niin sitä näyttelee tämä Lindsay... Sen kanssa pikkuroolien Joo, mies. Joo, mä, mä en, muista sen nimeä kanssa. se, niin mutta. se oli Tombstoneissa muistaakseni. Tai jo, jossain Voyager-leffassa se veti jonkun pikkurooli. Et onhan se kauhea leffa, mutta se tunnari, niin siitä tuli klassikko. Sillähän ei niin kuin, silloin kun se lähti soimaan se tunnari, niin eihän Mortal Kombatissa on mitään tosi teknobiiseja. Ei niin, siis sehän pitää leffaa varten. Niin, se on niin, leffaa siis, varten. Mutta se, se siitä niinku tavallaan tuli osa Et sitä. se oli Mortal Kombatin tunna. <laughs> niin, siitä niin, tuli osasta. Siis, mulla on vähän lämpimämpiä ajatuksia ensimmäisen Mortal Kombat-leffan suhteen. Et mun mielestä se on hyvä pelielokuva. Mun mielestä se on siis, mä nautin sitä elokuvasta vielä tänäkin se päivänä. Se on minä. semmonen B-elokuva. Kyllä. Ja... Se on jotenkin, niin kun, se jotenkin mun mielestä, niin kun, eihän sitä Mortal Kombatin pelien henkeä tavoita, koska Tämähän ei ole K-18-elokuva. Ei, siinä on itse asiassa tiettyjä kohtauksia, mutta kyllähän siinä käsikirjoittajalla on aikamoinen homma, jos sanotaan, että tässä on elokuva, tekee te, te, käsikirjoitus, missä on tällainen turnaus, mm. missä kaikki hakkaa toisiaan kunnes vain yksi on hengissä. Kyllä. onhan siinä mut, se Outer world tyylinen on, juttu. Mutta mut, mut, siinä ikäisessä Mortal Kombat-leffassa minun mielestäni niin näyttelijät toimii yllättävänkin hyvin keskenään. Niillä on se jotain on sellaista... Niissä niinku... niin kun... on kemiaa näyttelijöillä keskenään. Se on hyviä roolivalintoja. Mun mielestä Kässari on... Ja siis eihän tässä ole herranjumalat ikinä tarkoitus tehdä mitään semmoista niin kuin... <hysy> mitään niin kuin, tiedätkö, tämmöistä niin kuin 5-5-elokuvaa kriitikoiden mielestä, vaan kyseessä on, että tehdään, tehdään suositusta, suositusta pelistä viihde-elokuva. Ja mun mielestä ensimmäinen Mortal Kombat tässä tavoitteessa onnistuu äärimmäisen hyvin. Sen sijaan Mortal Kombat Annihilation... Se on niin paskaa, että nyt pääsee, että se on vaan kultaa se, kun se on niin paska. Se on Kyllä, niin paska, se on, se on niin hyvä. Se on siis niin kuin, se on sellaista niin kuin, että se, sen elokuvan paris voi niin kuin piehtaroida saastassa. Se on heti niin kuin, se on niin kuin se alkukohtaus, että sulla on joku sellainen toivo, että okei, okay, että tämä on nyt vähän niin kuin samaa tasoa Joo. kuin se ykkönen. Mutta heti käy ilmi, että okei, okay, nyt ollaan yep. niin kuin syvässä päässä. Ja tässä myöskin vaihtuu... Too bad, you will die! Ja tässä... Tässä myöskin Christopher Lambertia ei nähdä enää. Oli harmi, mutta James Remar on Joo. kyllä erittäin molemmat sosi hyvin niin lakonisen huumorin. No, oli, mutta, siellä, siis Lambert on paljon lakonisen. Onko? <hulman> <hulman> se oli... <hulman> ja... <hulman> Niin kuin, mort, äh, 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 kun ensimmäisessä Mortal Kombat-leffassa, se siis oli ihan törkeen, mun mielestä, siis pakko mitä törkeä, vaikka praktikaalia efektejä, pukuja, maskeerauksia o, kaikkia tämän, näitä. Siis jo, ja kaikkia Mutta mm. mut sitten tässä Annihilationissa, kun mennään sinne CGin puolelle, niin se on tehty niin nolla budjetilla, että voi her- se, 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 se lisko-olento siinä jossain vaiheessa, voi jumalauta. Ja sitten siinä on niin halpoja, että siinä vain mainitaan niitä joitain hahmoja, että jää, tapoin strikerin tai jotain tällaista. Niin. Aha, okei, kiva kuulla. se on, Brian Thompson? Niin, näytteleekö se Shao peräti? Vai Se oli se poika, mikä sieltä tuli, se, mikä sen nimi nyt oli. En mä nyt niin tarkkaan muista. No, mutta kuitenkin. Mutta kumminkin se heimoo, oliko se siis Shao No en minä muista. Se on ne tosi rokunarvoinen, mikä X-Filesissakin oli. Joo. Ja sitten tuossa Terminator 1. Mielestäni se oli Shao mä tarkistan. Brian... joo, kyllä Shao Kahn. oi siellä. Ja. Kyllä. Mutta siis se, on, siis se on sarjassa sama elokuva, mikä on oikeasti ihan vitun paska, mutta... Sen haluaa aina katsoa, nauraa ja viihtyä sillä tietyn paskuuden kanssa. Mulla on kyllä varmaan 15 vuotta edellisestä kerrasta. Ja sitten sit tuli se TV-sarjasta tehty kolmasosa, joka oli Joo, ihan kauheita. Se oli, se oli jotain, mutta sitten sit tuli, taas tämä uusi leffa äskettäin. Ihan paska. Ei ihan sanon, ihan paska. Itse ihan, ihan paska. Ihan paska. Ää, uuden Mortal Kombat-elokuvassa on se, että siinä on kerrankin niin kuin, on hyvä alku ja hyvä loppu, mutta se keskiosa on tätä paskaa. Ei mä, ei, mä siis mä tuskin, niin kuin sen kolmessa erässä sillä niin kuin, ei vittu, tää on niin kuin niin wanna be paska Marvelia, että voi vittu. Mä en mä tiedä, mä annan 3 kautta 5. 1 kautta 5. Toivottavasti ei saa jatkoa. Kuitenkin. Se saa. No Hei, meiltä jäi yksi elokuva tuossa käsittelemättä välissä. Super Mario Brosin jälkeen tuli Double Dragon. Uh, joo, mä olen tainnut sen... nähdä joskus ja Mäkin aika olin nähnyt, Joskus, se, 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 on, se, on, aika kauhean vasta. Joo. joo ei, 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 ei sit se enempää. Ja yksi, yksi, mikä tuli about samoihin aikoihin, mikä pohjautuu avaruuslentelyihin, Wing Commander, missä Joo, se oli... Joo, Ai niin se oli niinkin myöhä? Joo, 99. Ja joo. siinä oli tämä tota, Freddie Prince Jr. Junior. Prince, joka nyt on enemmän niin kuin taitaa olla ääninäyttöä hommia ja sitten jotain tuottaakseen jotain. Se, mun mielestä se tuottaa ohjaa tämän joo, tyylistä, joo juno, että jotain joo. tämän tyylistä tekee. Mutta äh, mä oon pelannut Wing Commanderia joo. jonkun verran nöösinä ja se oli, siis, Wing Commander oli semmoinen peli, että se oli mulle liian vaikea no, lapsena. Mä, mä, luulen, että me ollaan niin just sen ikäiset, me ihan, ihan pikkasen Joo. liian nuori Wing Commanderille, niin tyyli parikin vuotta olisi voinut. Ja sitten oli x ja toi, toi mikä tämän, ton, tää on tää... Tiefighterit, jotka oli vaan parempia. Mä sen elokuvan kerran nähnyt, joskus 2000-luvun alkupäässä. Muistaakseni mun mielestä se oli, se oli siihen sen ikäisenä 18-19-vuotiaana. Mä ajattelin, että no ihan katsottava elokuva, niin, Mutta kun niinku, mä en muista sitä yhtään. Niin, yhtään. siis mä luulen, että se pitäisi katsoa ehkä joskus. Se pitäisi katsoa uudestaan, mutta mä en usko, että jos se nyt katsoisi nykypäivänä uudestaan, niin se voisi ehkä, ehkä mennä enemmän sinne paskan puolelle. Mä oon niin, sellainen Se on päälle. ihan mahdollista. Joo. Ja pelistä elokuvaksi niin. Nää kolme. Mortal Kombat, Wing Commander, Street Fighter on ainoat, mitkä mulle tulee mieleen, jotka on edes joskus viihdyttänyt mua. Okay. Mutta varmaan niitä on enemmänkin. Sulla on siinä listaa. Joo. Mites kaikki... Mä kysyn mielipiteitä, mitäs Milla Jovovichin Resident olisi? En ottanut yhtäkään niistä kattoa, kun res, mä en ottais myöskään niin kuin Resident okay. Evil-pelejä pelannut. Uh, siis, mä voin sanoa niin elokuva-ihmisen mielipiteen tuosta, että kaksi ensimmäistä uh, Resident Evil-elokuvaa on sinänsä kauhuviihteenä. Ihan katsottavaa, että Joo. ihan jees. Ykkösen CG näyttää nykypäivänä ihan hirveältä. Mutta tota, ne on vielä ihan jees, mutta se sarja alkoi mennä niin ison alamäkeen sen jälkeen, että se oli vaan paskaa. Mutta sitten se viimeisin, mihin se Jovovicin ura loppui, niin se on viihdyttävä elokuva. Joo, millä Jovovic on se... vähän semmoinen se on, se on ihan hyvä näyttelijä kaiken kaikkiaan. Tämmöisissä, se tekee just tämmöisiä vähän niin kuin skifi, siihen se on profiloitunut no. aika isosti. No sehän on kuitenkin no, oikeasti... Paul W.S. Andersonin vaimo. Ah, okei. Okay. En, en, tiedä. Ohjaaja tota, vaimo. Siinä on se, että onko se Paul W.S. Andersonin vai ton... Onko se Wes Anderson vai pa- toinen Paul Anderson? Paul V Anderson on se roskaohjaaja. Joo, joo, ja toinen, toinen Anderson tekee, tekee vähän taiteellisen vaikka Joka nimenomaan. elokuvista tykkään suuresti Joo, sama, sama homma täällä. Mä tykkään sitä maailmasta sinne. Joo, mä katsoin että... itse Magnolia ja tuon Pookie vähän aikaisemmin. mutta ei mennä sinne. Borno. Luettele lisää. Luettele on lisää. Mites toi Angelina Jolin Tomb Raiderit? En ole nähnyt niitäkään. Herra Jumala. No, sarjassa minä olen kas niin kökköelokuvia, mutta no, siis semmoisena viattomana seikkailuviihteenä. Niin, semmoista niin aivot narikkaan osastuu. Aivot narikkaan meininkiä, ne toimii omana, koska Angela Jolie, oli, kun se valittiin rooliin, hmm. niin eihän se olisi voinut valita siihen, siihen, ei, ei, muuta. ei, vaikea kuvitella. Ei. Kyllä se oli aikamoinen... Niin kuin... 2000-luvun alussa, sehän on, sehän on sitten täysin siis kuin niin ulkonäöllisesti ihan keven, täysin. Keven, niin kuin, että ei, ei, siihen voi valita mutta Elokuvina niistä ei ole mitään jälkipolville kerrottavaa loppupeleissä. Ne jää elämään pelielokuvina, ne jää elämään semmoisena niin kuin tietynlaisena viihteenä. Ja kyllä niitä mielellään katselee. Ei, mielellään katselee. <laughs> <laughs> mutta siis niin elokuvinakin, niin se on ihan seikkailuelementti, ja Pakko myöntää. Että ei siinä sen ihmeellisempää. Ja, tota, Sittenhän me jossain vaiheessa saatiin sellainen hieno, hieno tota ohjaaja näissä pelielokuvissa kuin Uwe Boll. Uwe Boll, legenda. Ja hänhän aloitti sitten pelielokuva House of the Deadillä. Oletko pelannut koskaan House of the Deadia? Sitä olen pelannut ihan jonkun verrankin. Ihan viihdyttävä peli. Kyllä. Mutta kyllä kun sitä katsoin, niin ensimmäinen ajatus ei ole, että voiko tästä tulisi elokuva. Se, se on elokuva jo niin, periaatteessa omalla tavalla. Niin, kun se, kun se menee kiskoilla. Niin... On, mutta siis niin sen elokuvan kanssahan siinä on, että se on hirveän asia se, että siitä on yritetty tehdä <laughs> niin identtinen sen pelin kanssa. Et siinä on ihan samanlaista, niin kuin, kun sä ammut, jos, jotain niin valoruutua sillä mm. siitä, siitä on, yritetty tehdä tosi samanlaista. Ja... Ää, Eihän se ole millään muotoa, se voisi olla, että se on hyvä elokuva. Ei, niin kuin ei millään muotoa. Ei, Uwe Boll taitaa olla tunnettu siitä, että sillä saattaa olla jokunen keskinkertainen elokuva ja sen hirvittävän paska. Ja ei... Uwe Boll on suututtanut puol Hollywoodia. <coughs> niin. Muutenkin. Mä en halua ehkä hänen, hänen juttuihinsa mennä enemmän, mutta sitten me päästään semmoiseen se elokuvaan, mikä on ehkä kautta aikojen paskin pelielokuva oikeasti, mitä on koskaan ikinä tehty. Se mä, el... mä melkein ammusut alas tosta vielä, mutta kerran vaan. Alone in the Dark. Ai, mä en ole nähnyt sitä leffaa. Sinä, Christian Slater. Christian Slater niin kuin viimeisiä se on isoja rooleja Christian varmaan. Slater on mun mielestä ainoa ihan vitu yliarvostettu per serreik. Mä vihaan sitä miestä. Mä en ole, siis... Se oli tuossa vampyyrielokuvassa siinä näyttelystä toimittajaa. Ver, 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 vere, vere, ja sitten se on ollut tota noin, niin siinä vankilaleffassa, missä oli Kevin Bacon, se oli sinkin toimittaja. Joo. No. Ja, eikö se billitä the Näytli, Oli jossain vaiheessa. Jo. Mä siis mun mielestä Christian Slater on näyttelijä, mistä yritettiin tehdä seuraavaa iso nimeä Hollywoodiin. Mutta se ei mut vaan, karisma ei, riittänyt. ei Ei, kun siis just tämä, että sillä ei ole minkäännäköistä karismaa sillä miehellä. Ei, minkään niin ei minkäännäköistä. Mä voin tähän ja väliin... Se niin, elokuva... Niin. Mä, minun Kerro loppuun Mutta se elokuva siis... Se on aivan uskomattoman paska. Onko se Et, Uwe Bolli kanssa? Uh, mun pitää tarkistaa, mä en muista ohjaaja. Kyllä vain, Uwe He mm, Ei, <laughs> no, yllä, ei yllä. Hei, ja myöskin yllä. Tara Reid ja Steven Dorff. Kovia nimiä, Steven Dorff, <laughs> joka on mut siis, Bladeissa. Mutta siis, aivan, siis niin kuin, aivan uskomatonta paskaa. Aivan uskomatonta paskaa. Siinä on kyllä toi kolmen kopla. Tara Reid, Steven Dorf ja <laughs> Christian Slater <laughs> ja, ja, ja Uwe Bolle. Ja Uwe <laughs> Ball, niin ne neljä, kun yhteen, <laughs> Saa ehkä yhden ihmisen verran karismaa siitä. Kyllä, kasaan. siis ihan no, kamalla. Mitä olit sanomassa? Olin sanomassa, että huonoin elokuva, pelisovitus huonoimmasta elokuvasta kombo, mikä mulle tulee mieleen, niin on Crow 2, joka elokuvana on ihan kauhea. Elokuva, jota en, en, en edes jaksanut katsoa loppu. Crow 1 siinä on sitä, se pysyy niin kuin näyttelijöiden karismaa kasassa ehkä ja onhan siinä visuaalit hienot, se on ihan hieno leffa, mutta Crow 2 sen sijaan ei. Mutta se peli, Crow City of Angels peli, niin se on semmoinen todella kauhea hakkaamispeli, joka näyttää lähinnä niin kuin, että joku olisi yrittänyt matkia aloin niitä darkia. Eikä tietäisi mitään mäiskintäpelien tekemistä, jos tehnyt. Niin, Pakko, no tämä kertoo jotain, mä, mä, en olisi tiennyt Crowsta on ikinä mitään peliä. On. Siitä ykkösestä en, tiedä. En, en, kuullutkaan. Ykkösest, en, en, tii, en ole kuullutkaan. Mutta sitten on semmoisia niin kuin vähän Vaikeasti, että jos mun nyt pitäisi oikeasti sanoa... Niin kun tämäkin on niin, niin tapaus, kuin voi vaan olla. Witcher. Se ei ole ensinnäkään niin. elokuva. Ei, se on kirjaan perustuva Se perustuu yhti. kirjaan, mm. ja, mutta sitä ei varmaan olisi olemassa, jos se peli ei olisi niin suosittu. Todennäköisesti ei. Mutta kun sehän ei perustu siihen peliin, koska peli, äh, Witcher-pelit on niin kuin ikään kuin fanfikkia, koska mm. se Witcher-kirjasarja päättyy semmoiseen tilanteeseen, että siitä ei voi jatkaa enää. Mä oon pelannut Witcher 2, ei mitään muuta. Joo, mä en ottaa sitten se 2 pelannut no. ollenkaan. Niin tota, et, et ne pelit on fanfickiä, mutta tota niin, että tää on vähän tämmöinen niinku rajatapaus. Mutta Et on ja, mut ei, se ei ole elokuva, mä, mä, eikä se pohjaudu peleihin, mä mutta katsoin se, käytännössä mä katsoin kuitenkin. Mä katoin sen sarjan ekaa kautta, joo. En, en, mä oikein lämmennyt sille. Mä, mä, tykkäsin kyllä. Alku oli tosi surkea, loppukohden paransi. Kakkoskaudessa oli vähän ehkä, en tiedä olisiko sitten jopa päinvastoin. Se on ihan ok. Sekin vähän niin kuin, kyllä se Henry Cavill sitä kannattelee aika pitkälti. Joo. Että. Mut joo. Jou, sulla oli lisää. Mulla siellä. on lisää täällä paljonkin. Öö, seuraava oikeastaan pelielokuva, mikä tuli sitten markkinoille että uber Alone, Alone in the Darkin jälkeen hän oli elokuva, missä pääosaa näyttelee Rock the Wayne Johnson. Ja elokuva nimeltä Doom. Ai niin, Doom. Siis muistan sen katsoessa, että ihan, ihan ok räiskintileffa. Ei, että niinku, ehkä Doom kolmosen kanssa sillä oli Kyllä, jotain Kyllä, sillä oli kaikista eniten tekemistä Doom kolmosen Joo. kanssa sillä elokuvalla. Sillä ei ole mitään tekemistä kahden ekan Doomin kanssa. Noin. Doom 1 ja varsinkin Doom 2, Vittu, siinä on kuningaspeli. Jumalauta! Siis. Ja elokuvana Doom vaikka se tosissaan, niin eihän se niin kuin menestynyt millään tavalla, mutta se menee siihen mun mielestä samaan kategoriaan, että mukavaa paskaviihdettä. Niin, siis mä muistan sen, että mä oon sen nähnyt kaksi kertaa, Joo. ja siis sanotaan näin, että kun pistää elokuva, joka pohjautuu maailman historian tunnetuimpaan räiskintäpeliin, joka on tunnettu siitä, että sinne on juonta. Mm. Ja sitten siellä laitetaan se juoni mukaan. Niin, niin Niinhän se... nyt on ihan seitin ohut se juuri Kyllä. siinä elokuvassa. Mutta siinä on kovia äijä. Kar... Carl Urban. Carl Urban. Kyllä. Dwayne The Rock Johansson. Rock The, Johansson. the, Dwayne. Rock the Dwayne. Johansson. Joo. Ja sitten tota, tää yksi hyvin rotannaamaisen, tai ei rotannaamaisen, mutta lu, luihunaamainen näyttelijä, joka näytteli muun mm. muassa Night's Kingia tuossa uh, Game of Thronesissa. En muista hänen nimeänsä. Onkohan tämmöinen kuin Razak Adoti? Ei. Sen, sen niminen se ainakin on. Ihan amerikkalainen on. Pienessä roolissa, mutta tota niin... Ei kun nyt tarvitse tietäkin, että sä puhut. näyttää mutta vähän tuon niin... Pettyltä tämä Tom näytteli. Pettyltä. Joo, no mutta kuitenkin. Anyway. Hän oli siinä. Uh, Doom, muistan, että kun ei kun hillitsi odotuksensa, niin se oli ihan viihdyttävä. Joo. Ja tota, Doomista niin, tota, noin, seuraava, niin tota, 2006 tuli sitten itse asiassa Uwe -uran paras elokuva. On Blood e Rain. Bloodrain, olisiko haluuttu, että se peli oli vähän surkea, mutta... Mä tykkäsin sitä pelistäkin. Mä en toi, ikinä äh, Siis Bloodrain, siis se on pelinä siis hyvä vampyyritoiminta, mm, jos mä niin. Ja elokuva oli siis se vähän mun mielestä yrittää syventää se pelin maailma, ja se on, eihän sekään vielä nyt mikään hyvä elokuva ole, mutta se on selvästi Uwe Bollin uran paras elokuva. Ainakin mun mielestä. Niin, se voi kertoa enemmän uv Pollin urasta kuin tuosta elokuvaa. Niin, no alkuusta. siinä kun miettii, kun mikä, siinä, on, siinä on Michael Madsen mm -hmm. ja siinä on Kristina Loken ja siinä on Billy Zane ja Udo Kieriä. <laughs> si siinä toinen. on Ben Kingsley ja Meat Loaf. Mitä? Kyllä. Mä, mitä? Mä täytyy varmaan katsoa, koska kyllä niin kuin jo pelkästään siis jos Udo Kier on elokuvassa, niin se jotain jo kertoo. Kyllä. Ja tämä oli siis saksalais-amerikkalainen ja romaniassa kuvattu tämä leffa. Ja... No, se on mut halpa si kuvata. On, siis siellä on aina halpa. Hellraiseritkin on, on siellä kuvattu. Joo. Ja tota, Mutta siis niinku, se oli jotenkin sillain, että, niinku, et se oli selkeä, että Uwe Boll olisi saanut ekaa kertaa urallaan niinku, elokuvan tekemiseen jotain logiikkaa, että hei, tästähän tulee ihan oikeasti ihan katsottava <coughs> elokuva. Mutta no sitten niin. se hävitti se. Taas jälleen niin kerran. Palasi taas, saman <laughs> samaan paskaan, mutta Blood Drain on elokuva, että jos te ette ole nähnyt sitä, kyllä mä voin suositella sen katsomaan. Ihan oikeesti. Okay. oikeasti. Okay. Käsi sydämellä. Ja... Sitten. Seuraava elokuva, mikä on tullut peleihin perustuen, on kautta paras pelielokuva elokuvallisesti. Nyt tulee kovaa tekstiä. Silent Hill. Okei. Okay. Mä en edes itse asiassa tietää, että siitä on tehty leffa. Kaksi. Okei. Okay. Silent Hill on Play PlayStation 1-peli uskomattomassa kulttimaineessa, kautta-aikojen pelottavin peli ikinä. Se oli se ensimmäinen, missä se bleikkarin ohjain sykkisen sen sydämen mukaan, pelon mukana. Pelo mukana tulee hirviöitä tu lähelle se alkaa sykkimään enemmän. Ja, siis sehän oli ihan paska peli. Siis paskat housussa, aina kun pelasti. Niin ja me oltiin tyyli ehkä jossain niinku yläasteella silloin. Vai jotain tätä tyyliä joo. Ja tota... Sitten sit tuli elokuva. Okei, siis voin rehellisesti myöntää, että ei se elokuva nouse sen pelin pelottavuuden tai kauhistettavuuden mm. tasolle millään tavalla, mutta ihan vitun hyvä adaptaatio. No niin. Ihan törkeen hyvä adaptaatio. Siinä on laitettu se, että, että noin niin, äh, Silent Hillissähän äiti etsii, siinä elokuvassa ei mm. äiti etsii tytärtään eikä isä. Joo. Ja siinä on tullut loistavia näyttelijöitä. Siinä on hyvistä rakennettua se maailma, että miten se muuttuu siihen demonimaailmaan, että se on siellä sumun maailmassa. Kartio, Kolmio, Pyramidipää on niin, suorastaan hirviömäisenä perkeleenä. <laughs> Kauttaaltaan kokonaisuudessaan elokuva on loistava. Ja se osaa siihen loppuun vielä rakentaa semmoisen elämä- ja kuoleman rajamailla liikkuvan maailman. Että se niinku myös todellisuus niinku liikkuu siellä sumun okay. ja tämän todellisuuden välillä. Että siis kauhuelokuvana... Sanotaan, jos puhutaan, jos puhutaan näin, että kyseessä olisi niin kuin ihan puhtaasti niin että et, et se ei perustuisi mihinkään. Niin. se tommonen. Se olisi saanut enemmän arvostusta, se elokuva. Mun nyt kun se perustuu peliin, mikä on yksi kautta arvostumista kauhupeleistä mm. ikinä, se sai vähän dissausta liikaa sen takia, mutta mun mielestä helvetin aliarvostettu elokuva. No, ehkä tuo pitää sitten katsoa itsekin pois. Kyllä, tule katsomaan, minulla on se. See, siinä voisi olla idea. Kakkonenkin oli ihan jees, ei ihan yhtä hyvä mun mielestä, mutta hyvin katsottava myöskin. ...jämäleffoja sen jälkeen tullut. No, muutama jämäleffo. Postal, Dead or Alive, Hitman. Hitman, tosta haluan mainita, Joo. siis mä tykkään Hitman-peleistä, ne on ollut aina lähellä mun sydäntä. Oli sellainen välikohta, esimerkiksi tota Blood Money, jota... Blood mä vielä pelata, mutta sitten tulikohan Absolution, mikä oli semmoinen vähän enemmän toimintapelimäinen, niin sitä mä en ole pelannut. Mutta nyt tämä uusi World of Assassination trilogia, niin tällä hetkellä mulla työn alla ja okay. nautin suuresti. Naurettavan monimutkaisia tapoja listiä kohteensa. Ja sitten on Far cry peliä eikö elokuvaa tullut. Mä katoin sitä jonkun ja. matkan, et ei saa. Kenen. In the, name, in the name of the King and Dungeon Siege Tale. Ai niin, sellainenkin oli. Se oli ihan kamala. Se oli suorastaan todella kamala. Joo. Ihan, älkää katsoa sitä. <laughs> uh, Mutta sitten yksi leffa tuli, mistä haluan mainita, millä ei ole vittu yhtään mitään tekemisten pelin kanssa. Max Payne. Joo, se oli, va- va- oli Joo, vaskaa. Max Wahlberg näytteli joo, Max, Mark, Mark Wahlberg. Ma- niin, Max Wahlberg. Max jo, Mark, Wahlberg. Jo, Max Weinberg siis näytteli. Siis tässä on jotain enkeleitä. Ja mitä Niin siis oli. olihan se alkuperäisessäkin tämä Flash of Fallen A, Joo joo, se mut näin, siis mutta siis on niin kaukana joo, sitä pelistä kuin joo. Ja, koska Max Payne on hieno suomalainen. Se on hieno suomalainen peli, jonka juonihan on ihan B-luokan leffasta suoraan, mutta kun ei sitten tullut oikein hyvää B-luokan leffaa, mm. mikä oli se ongelma siinä sitten ehkä. En tiedä, siis se oli siis elokuva. Siis ei, sitä, sitä ei vitti kattois viihteenä mun joo. mielestä. Se on siis, se on Sama se, että... vähän vaivaa, kun siis Hitmanissa oli taas Timothy Olyphant, joka on, se, se ei kauhean tunnettu näyttelijä, mutta se on kyllä... Se, on näyttelijä. Se, on erittäin hyvä. Se on näyttelijä. Se, se, on, se, on, näyttelijä. Niin. se on nimenomaan näyttelijä. Kyllä. Et... silloin se aina se semmoinen luukki, että niinku silloin on pieni mm. darra. Ja sitten, niin, tai se näyttää sitten, että sillä on aina vähän pieni krapula ja se aina vittuilee. Joo, kyllä. joo. <laughs> <Mä, laughs> <laughs> Ja tota, niin kuin, no, niin. Max Payne, Hitman, mä edes odotin vähän, mutta Max Payne, mä en odottanut mitään. Hitman, on tullut kaksi elokuvaa. Kyllä, kuulemma. <laughs> joo. <laughs> <laughs> uh, joo, ihan, sehän, siis, ihan siis ne on elokuvina. No. Uh, Sitten tuli Tekken elokuva. Tätä mä en edes nähnyt. En, en tiedä nyt, että on olemassa. Tekken on olemassa elokuva. Se floppasi ihan totaalisesti. En ole nähnyt, en ajatellut ehkä koskaan katsoa, paitsi jos tulee joku hirveä krapula. Jos äh, tulee. Niin jos tulee. Mutta Walt Disney teki Prince of Persia-elokuvan. Siinä oli Jake Gyllenhaal pääosassa. Katselin sitä lentokoneessa. Ja... Minne matkalla? Bangkok. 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 Tai saatto olla Koh... Uh, ko Mutta tähän tämä elokuva perustuu se siis Sands of Time-peliin, ei niihin vanhoihin peleihin, mitä on ollut tietokoneella. Joo, siis nämä uudet Prince of Persia-pelit ei ikinä... Siis mä en ole oikeastaan Prince Persia 1 silloin aikanaan tuli paljon Jossain pelattua. kuppilassa pelattiin Sands of Timea. Mutta siellä elokuva, unohdettava, ison budjetin elokuva. Mutta tässä oli, just tämä, että oli pitkästä aikaa niin ison, ison, tai 336 miljoonaa oli niin lipputulot. Joo, se Prince oli Saattaa et, olla, että Jake oli jotain tekemistä sen asian. Että Lara Croft-elokuvat on päässyt niin kun lähellekään tuota summaa Joo. pelielokuvissa. Että niin niin kun... eihän tässä kukaan tykkää, Mutta tietääkseni. Se, se munkin mielestä on tosi unohdettava elokuva, mutta rahaa tuli. Noniin. Rahaa tuli. Ja tota, uh, Need for Speed hän on autopeli, mistä on tehty elokuva. Niin oliko siinä peräti toi, tää, tää Breaking Badissa ollut tämä Uh, need on Aaron, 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 Paul, Dominic joo. Cooper ja Scott Mescalini. Mes joo, joo. Aaron Paul. ja <laughs> mä joo, Aaron Pauli. Sehän oli just Tampereella kuvamassa elokuvaa. Niin, ku joo. se pysähtyi pysähti johonkin kuppilaan. Kyllä. Sen. En nähnyt. Ei, ei tullut samaan kuppilaan kuin minä, eikä nyt majavassa. Mm, joo. <laughs> Mutta tota, en ole elokuvaa nähnyt. Oletko nähnyt? Ei. Eh. No, ei se sit puhuta sitä enempää. Mutta mitäs Warcraft-elokuva? Eli Warcraft, World of Warcraft, tunnettu online roolipelistä. Ei ole, ö, näitä vuoropuhelisia roolipelejä Warcraft 1, 2, 3. Ei ole vuoropohjaisia, reaaliaikaisia. Mitä? Eikö? Onko? Re, reaaliaikaisia. No, sen semmoisia vuoropohjaisia. Vuoro, no niitä on tällainen nyt yhä, Naksuja. naksuja sanon, naksua, niin naksuja. naksuja. oletko nähnyt Warcraft-elokuvan? Ja... Olen, olen nähnyt Warcraft-elokuvan ja siis... En mä tiedä. Se oli semmoinen... Sehän tuli joku ehkä mitä 5-6 vuotta sitten. Joo, 2016. Joo. Niin tota, tota, tota. En, kun ei Warcraftitkaan nyt, kun Warcraftihan piti alun Et, perin... Etkö ole miehiä? En ole vovimiehiä. Warcraft kolmosesta tykkäsin kyllä erittäin paljon aikana ja Warcraft kakkosestakin mm. kyllä. Mutta ei nekään juonella niinku juhli, niiden piti ei. alun perin olla siis varhammer. Äh, lisenssipelejä, mutta sitten muuttuu omaksutukseen. Ja, ja tota, siis sanotaan näin, että mä katsoin, katsoin sen alusta loppuun. Hmm. En muista, mitä siinä tapahtui juurikaan. Sehän oli sellaista CGI-myllytystä. Joo, mun mielestä yksi lause on naurettavaa paskaa. Ah, okei. Okay. No joo. <laughs> no. <laughs> voi, voi kai se noinkin tiivistää. <laughs> siis, että. Et me, siis vaimon kanssa katsottiin sitä elokuvaa, ja molemmat vaan naurettiin sille, miten hirveältä se näyttää joo. se elokuva. Eihän se juontaa nimeksikään, ja sitten kun sitä juontaa on, niin se on täyttä paskaa. Ainoa asia, mikä tässä elokuvassa on hyvää, on se, että siinä on Travis Fimmel, eli se... Ragnar Vikingeista. Niin mä mietin, mun piti just, että joku semmonen tunnettu tämmöinen niin miakkamiehen näyttelijä. Siinä siis onhan tullut. siinä montakin tunnettua näyttelijää mukana. Ben Foster, Dominic Cooper, Toby Kebel löytyy, ja Daniel Wu muun muassa. Et ihan niin kuin, tunnettuja nimiä. Tota. Sitten on tämmösiä pikkusen kanssa, puhutaan jälleen näistä rajatapaushommista mm. niin kuin Witcherin kanssa, niin Pirates of the Caribbean. Mä muistelin että se tarina meni näin, että ensin niin kun tämä Pirates of the Caribbean-ajelu inspiroi Monkey Islandia mm. ja Monkey Islandista piti tehdä niin kuin elokuva mm. jossain vaiheessa. Sitten syntyi käsikirjoitus, jota käytettiin pohjana tolle Pirates of the Caribbean-elokuvalle. Mm -hmm. Ja ne, on, ne on vähän niin kuin dyyniä tähtiä, joo, sota, että ne joo, vääntää joo. koko ajan joo, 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 Siitä eteenpäin, niin tota, sitten tuli Assassin's Creedistä tehtiin elokuva. Joo, mä se ton... Mikä on ihan uskomatonta paskaa. Siis, ja, se, se, jäi mua vähän harmittamaan, koska mä noista vanhemmista Assassin's Creedistä tykkään. Sama. Ja mä oon, aika... pelannut, ka, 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 pelannut, kahta ensimmäistä Assassin's Creedia ja sitten Black Flagia. Joo. Ja Michael Fassbender on yksi mun lempinäyttelijöitä. Se on hyvä, mutta se, sillä on vähän tapana mennä paskoihin elokuviin. No valitettavasti. Joo. Kyllä Esim... se on tehnyt hyviäkin. Niin se on, todella... se on tosi paljon hyviä, mutta siis niin räikeimmät esimerkit paskoista elokuvista on tämä Assassin's Creed ja Snow, tämä Snowman. Sitä mä en ole nähnyt. Se on siis ihan uskomatonta paskaa. Joo, Fassbender on, siis musta se on vähän silleen, että se onhan se niin ihan maailmantähti, ei siinä mitään. Onhan. Mutta se on jäänyt... Niin näin hän niin lähelle sellaista se todellista megatähteyttä. Että se, et se mikään George Clooney ole. No ei, Vai ei, sillä, ei siis, ei siellä, että, siis George Clooney, mä en mä arvosta häntä näyttelijänä yhtään, mutta niin hän on tehnyt esimerkiksi alkaa Oh Brother Where Are ihan vitun hyvä rooli siinä. Kyllä. Mutta niin kuin, siis, niin kun, se, se, taso, mikä hänellä oli, mikä, mikä niin kuin periaatteessa siis tämä, SAS nyt niin, tämmöinen niin kun, siis status, niin. status mikä hänellä on. Sehän on, on täysin hän on, universaali. Hän on kyllä, Brad Pitt, George Clooney, siis tätä, kyllä, tätä tasoa, kyllä. tasoa, Leonardo DiCaprio. Niin kyllä. sinne ei pääse, mutta on, on siellä on niinku Kyllä, kyllä. Ja elokuvana, siis mikä siinä mun mielestä eniten, että Siis sehän on ihan all over the place. Niin se, se että se ei niinku, se on vähän sama, mikä vaivaa noita Assassin's Creed ja muutenkin, että ne yrittää niinku kaiken mahdollisen Joo. tehdä. Joo, ja se mikä tässä elokuvassa mua kaikista eniten vituttaa on, ne aivan älyttömät kahden sekunnin leikkaukset toimintakohtauksissa. Joo, se on valitettavaa. Sama homma kuin vaikka parissa teikken kolmosessa. Joo, kyllä. Että 60 vuotiaasta äijästä... Ei mua kiinnosta, että älä tee sitten elokuvassa <laughs> ne niin, kahden sekunnin niin, Se on niin, niin uskova. Siis, mut mä ymmärrän sen nyky adhd sukupolvi nuoremmat, niin meitä nuormat, nuoremmat ihmiset, he varmaan tykkää siitä. Mä en, siis voi, mä, en sie mä en voi sietää sitä. Se on elokuvan irvikuva. Toiminta-elokuvan irvikuva. Joo. Onko sulla jotain kivaa sanottavaa vielä Assassin's siis Creedistä No, mä en ole pelannut enää, siis Originsiakaan en pelannut enää näitä NS-uusia, en nyt mitään uusia enää, mm. paitsi ihan valhalla nyt on suht uusi, pari vuotta. Se mua kiinnostaa, en ole pelannut. Joo, niin mä, mä en siis viimeinen mitä pelasin oli Syndicate, Joo. joka oli se viimeinen NS-vanha Assassin's Creed. En oikein tiedä miksi, okay. mutta ei vaan oikein nappaa. Joo. Hyvä. Sitten tuli Alicia Vikanderin versio Tomb Raiderista. Sä et ollut nähnyt sitä. Elokuva. Mä olen nähnyt se pohjatun niihin uusiin Tomb raider peleihin taas eka on uuteen. Ää, elokuvana sitten ei muista mitään, kun sen on no, nähnyt, että se on joo. ihan täysin turhanpäiväinen elokuva. Sitten tuli tämä taas Dwayne the Dwayne Johnsonin, tämä Rampage. Ö, Lauri ja ESA kehuivat, että se on ihan hyvä lyödään kaikki paska. Ei elokuvan. se ole. Ai ei. Ei, <laughs> okay. ei se ole. Siinä on tämm, siinä on, siinä on täysin niin, siis, se on hyvä vain ja ainoastaan silloin jos saat koomassa. Okei. Okay. <laughs> no terveisiä Laurille ja ESAlle olette koomassa. Olette koomassa, siis ei. ei, <laughs> ei siis, siinä ei ole mitään hauskaa, siinä ei ole mitään hyvää. Okay. Se oli täysin niin, kuin... Kun puhutaan, että joissain pelielokuvissa on Seitin ohut juoni, niin tässä ei ollut Seitin ohutta juonta. No, se pohjautuu peliin, missä hirviöt lyö taloja. Paskaksi. No joo, mutta jos puhutaan sillä lailla, että puhutaan. Hei, nyt tähän väliin. Tähän väliin minun on pakko mainita elokuva tämä Battleship. Niin. Sehän perustuu peliin, mutta siihen vanhaan lautapeliin. Tai siihen kyllä lautapeliin. Ei, mutta siinä on elokuva, mikä itse asiassa näyttää, se on täysin identtinen efekteiltään ja juoneltaan Michael tämä, mikä tämä saatana? Michael, Bane Transformers-elokuvien kanssa. Ei, puhu niistä. Ei, mä... siis, se on täyttä paskaa. Älä puhu niistä. Mutta no, siis, no, niin, no. siis, se on täys kopio niin kuin okay. niistä. Siinä ei ole mitään originaalia, se on vaan tehty niin kuin sen takia, että saatiin joku lisenssi tai Hasborolta vai kenen. oliko, oliko se Hasboron ei, En muista. Mutta, niin kuin, sillä, sillä, niin kuin, Käsittämätön elokuva. Se on se ihan käs... Ja kaikki muut. Joo, ja se on ihan käsittämättömän paska-elokuva. Hmm. Mutta mä nyt halusin nostaa sen tähän, kun puhuttiin elokuvista, mikä on täysin turhanpäiväisiä. Mäisinkielokuvia, mistä haluaisin niin haluaisi, että, ei, että haluaisi niitä ei olisi edes olemassakaan. Mutta kun sitten on Detective Pikachu. Perustuu Pokemon niin, tämäkin, on on peli. se on siis saman niminen peli. Peli, korttipeli ja sitten kännykkäpelit ja nää. tämä on myös menee musta vähän niin kuin rajatapaukseksi. Oletko se nähnyt tämän elokuvan? En. Mä olen nähnyt tämän elokuvan. Mä yritin saada lapset kiinnostumaan siitä, mutta en ei innostunut. Mä oon nähnyt tämän elokuvan ja eihän tämä siis ei tää tää on katsottava elokuva. Se on Ryan Reynolds. Vai kuka sinä näyttelee Pikachu? Mä alan kyllästyä Ryan Reynoldsin. No kun se on niin joka saakelin paikassa. Se oli hyvä, kun se oli Berginä siinä kaksi tyttöä pizzapaikkasarjassa. Silloin se oli, mä tykkäsin sitä Deadpoolikin vielä. Deadpoolissa se oli oikein hyvä. mutta sitten tämä vanha sarja, kun se oli Berginä siinä Two Girls and a Guy Pizza Place. Se oli Ysäri 20-luvun sarja. Mutta niin kuin, että mä olen, vit, niin vitun kyllästyä reilut sen nykyään. Mm. Mut Mutta siis, elo, siis, elokuva oli yllättävän katsottava. Että mä olin varma, että tämän, tota, en. Mm. Mä tämän, painan playta -tä Blu-raylta. Sellainen kringi koko ajan. Mutta mm. se on sellainen ihan vihdoin. Joo. Että ei, ei, ei siinä. Että tekin mieli melkein alkaa laulamaan, että Mä tunnen sen, jo kasvavan, voiman sisälläin. Du, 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 du. Uuden haasteen toteutan ja, ja teen sen selvinpäin. Päin. Tota, ei sentään, ei sitä. Ei hmm. Nyt kun tässä puhuttiin, niin nyt tuli taas, heitän pari rajatapausta ilmaan. Hmm. Uh, toi, uh, Alien versus Predator. Joka on monimutkainen juttu. Sarjakuva, joka perustuu elokuviin, josta tehtiin sitten peli. Hyvin suosittu peli. Kyllä. Josta kaksi elokuvaa. Alieverso AVP-peleistä sanon nopeasti, että niissä menee vähän sellainen, että AVP se vanha Jaguarin versio oli aika kauhea. Se oli, en tiedä. En joo, tullut. eikä ole mitään menettänyt. Mä en ikinä Jaguar peli Joo, joo ja se tuli kyllä PClle sekin versio ja ihan kauhea. En, ei. Mutta hei, tähän väliin pakko mainita. Jaguar oli Vito peliohjelmassa. Niin oli, kyllä. Ja CD kin taisi ja olla. Joo, ei muista kun... Vitoa. Öö, toi... siis tosiaan AVP-pelejä oli hyviä, keskinkertaisia ja todella hyviä. AVP 2 niin esimerkiksi oli tosi hyvä ja sitten se 2001 vuoden AVP, missä sai pelata kaikilla kolmella. No kaikissa niissä Joo, sanotaan. sitä, se on ainut niistä peleistä, mitä mä oon ite niin. Pelaannut. Ja se oli aikanaan oikeinkin hyvä, mutta sitten tuli tämä AVP 1 elokuva, joka ei pohjaudu varsinaisesti niihin peleihin se enemmän pohjautuu niihin aikaisempiin elokuviin, mutta pelit ehti musta tulla ensin. Joo, ja nämä elokuvat, niin kun periaatteessa yritetään mässätä ne elokuvien maailmat yhteen. Kyllä. Tai sitten elokuva yrittää mässätä elokuvien maailmat yhteen. Kyllä, ja... Se epäonnistui kyllä ja aika pahasti. Ja siis se ensimmäinen AVP oli muistaakseni semmoinen, että äh, no kyllä tämän nyt katsoo. Mutta se toinen, AVP2 on ehkä niin kuin historian yksi huonoimpia elokuvia. Mä oon täsmälleen samaa mieltä. Se on, se on aivan äärimmäisen surkea. Siinä elokuva. elokuvassa on yksi hyvä puoli. No. Se on sen traileri. Siinä on, siinä on, <laughs> siinä, on, hyvä traileri. <laughs> Joo. Fuck you! Puh. ja hauliko pää no, Mutta mikä on, mi, on, trailerin pääasiallinen tehtävä? Se on se, että se on käyntikortti elokuvalle. Kyllä. sen myyt sen elokuvan. Kyllä ja se myi mulle sen elokuvan valitettavasti. Ja lopputulos on se, että ihan vitu... Siis, Valtaosa on täysin liian pimeätä. Jep. Ja siinä mennessä mennään niin. jossain, jossain suburban alueen kyllä. katoilla. Kyllä, ja siis niinku se, on, se on niin aivokuollut premissi on. sille elokuvalle, että ei puhuta siitä Se, se näin ykkönen sentään yritti vielä niin. jonkinnäköisessä jonkinnäköisestä pyramidiista Se yritti vielä, jotain, mutta sehän, sekin epäonnistuihan totaalisesti mitä se Joo, yritti. Mutta, mutta, siinä oli sentään yritystä vielä. Ja sitten tuli se AVP, joku Requiem, mitä mä en ole nähnyt. Se on nyt niin kuin, ei, ei Requiem, vaan siis joku, sen ohje Shane Black, muistaakseni. Vai se uusi Predator. Vai oliko se Predatori? Se oli Predator ja se oli täyttä paskaa. Okei, okay, okay. AVP-elokuvia on vain nämä kaksi. Okei, okay, no niin, muistin sitten vaan väärin. Joo. No, oli miten oli. Niin tota... Ja sitten yksi rajatapaus, ja tämäkin on tämmöinen, että tämä on mun mielestä hyvä elokuva, jonka kanssa mä viihdyin suuresti. Vielä jopa suomeksi dupattuna, joka pohjautuu peliin, joka pohjautuu lelusarjaan, joka pohjautuu sarjakuvaan. No. Eli Lego Batman Movie, joka Kyllä, oli, oli ihan mielettömän hauska leffa. Siis mä oon kattonut sen englannin... No, Will, Will Arnett on hyvä Batmanina. Mutta myös toi suomenkielinen, onko se siis tää... Otas nyt, kuka hittosta näytteli, en muista. Ainoa animaatioelokuva, jonka mä suostun katsomaan suomeksi, tai oikeastaan kaksi, on Notre-Damen kellonsoitte ja Aladdin. Nuo liekit! Kyllä, nuo, nuo liekit! liekit. Mut siis, mä nyt sattuneesta syystä, kun lasten kanssa kattelin, niin piti olla suomeksi. Ja tää Lego Batmanissa, niin se Legon, tai siis Batmanin ääninäyttelijä, hitto, kun en nyt saa, se oli mulle äsken mielessä ihan hemmeti hyvä. Okay. Siis todella hyvä veto ei, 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 kun se menee niitä portaita. Alas, niin se, on, se on todella hyvä. Mutta sekin niinku alkoi tuosta, että niinku tuli se ensin se Lego Movie, niin. missä oli Chris Pratt. Kyllä, joka Chris ei Pratt. taas pohjaudu millään lailla mihinkään. Ei, mutta siis, se oli mun mielestä yllättävän hauska Oi, elokuva. Oli, oli kyllä. Ja sitten kun tuli Lego, siis, mikä näissä Lego-elokuvissa yhtäkkiä tapahtui, niin. miksi niistä on tullut hyviä? Miksi niin, ne on hyviä? Miksi ne, en minä ymmärrä. <laughs> niin. ne, niin. Kun on oli tehty alun perin, ne on pikkulapsille tehtyjä juttuja, kun Lego Ninja, ja kai, kaikki tämmöisiä sarjoja, mitä tulee nel nel neloselta Yhtäkkiä tulee kaksi tämmöistä Elokuva, the Lego Movie ja Lego Batman, mitkä on ihan vitun hyviä! Niin, siis ne on todella Et, tohilla, hyviä. What the hell happened Juu, here? En tiedä. Et, oli, oli miten oli, niin näin on. Ja Lego Batmanin kohdalla voidaan niin kuin auttavasti puhua, että jos nyt oikein niin venytetään tätä termistöä, niin joo. se on pelistä tehty elokuva, mutta ei se nyt ole. Mutta voisi olla. Okay. Ö, oletko sitten, mulla on totta vielä yksi tämmöinen yksi pelielokuva, mistä ei ole vielä puhuttu, mm. mikä on ihan, ihan yllättävän tuore elokuva, missä on Jim Carrey. Sonic the Hedgehog. Ai niin, sekin tuli. En ole nähnyt. Et ole nähnyt elokuvaa. Monihan puhuu, että se on yllättävän kanssa hauska. Moni puhuu, että Jim Carrey vetää pitkästikään vitun hyvän komediaroolin. Katsoin elokuvan, minä se oksentoi. Oho, okay. siis Se on tämmöistä ADHD-viihdettä paskalla CGIllä. Okei, onneksi Sonicin hampaat muutettiin. Siis niin se, niin se alkuperäinen, se oli... Joo, se oli, se oli, se oli painajaisista. Joo, siis se oli ihan Mut siis nightmare sillä... puhelia. <laughs> <laughs> Mutta sellainen, niin kuin, että tota... Äh, siis kyllä mä sen katsoin, siitä on puhuttu, että se on ihan kanssa just tämmöistä 3 5 kamaa, että katsottava, mä katsoin että ei, ei vittu, ei, ei. Okei. Okay. Ei, no niin, en, no. en, en katso. Tämä menee niin vähän niin samalle tasolle, että mä en tiedä, onko se koskaan nähnyt semmoista pääsiäiselokuvaa, missä on tämä, onko se joku Peter Rabbit tai tämmöinen, että se on niin CGI, jänis, pääsiäisjänis, sit se on muuten niinku oikeassa maailmassa. Että, vähän niin kuin, Ei. Who Framed Roger Rabbit, mutta CG-jäniksellä. niin, toisin, tosi, sama se Sonicin kanssa. Mä en suoraan tulla ymmärrä, että minkä takia joku voi tykkää Sonikista Sonicista, ellei kuin natiaine. <laughs> no, mutta natiaisia on paljon maailmassa. No, mutta kun aikuisetkin pitää siitä, okay. niin minä en ymmärrä, että miksi, että mikä teitä vaivaa. No. Katsokaa, ei, mä, en, mä, tämän... mä, en ole Sonicin niinku fani ollut ikinä, niin ei sillä ole mitään tunnearvoa mulle. Se voi jo riittää, mm. jos se on edes niinku katsottava. Niin... No kun ei se kun siis mä olen pelannut hyvin paljon vanhoja Mega Drive Sonic-pelejä. Mm. on mitään vitun tekemistä no, niin Ja se on, se on, ihan... No siis just tätä, mikä nykyaikana elo, näissä Blockbuster-elokuvissa on se isoin, mikä niissä mun mielestä mättää, on just se, että halpaa cgi nopeita leikkauksia, värejä, ilman mitään sielua tai sisältöä. No No, mutta siis jos nyt tässä ruvetaan vetämään yhteen näitä, tota, niin tätä osastoa, tätä pelistä elokuvaksi osastoa, niin Nonne. onnistumisia erittäin vähän. Mutta siellä on se yksi helmi, Sulla on, tää se, helmi. Silent se, on he... se, Silent, se, mikä siellä niin loistaa kaikista kirkkaiten mun mielestä. Kyllä, ja jos mun nyt pitää, ei tätä voi valita, ei tätä voi, niin kuin, tämä ei ole reilua kutsua tätä pelielokuvaksi, tämä Lego Batman. Ei, no se, ei, se ei ole reilua, mutta on olemassa peli nimeltä Lego Batman. On olemassa peli, Ja pelit, lähdetään kyllä. siitä, <laughs> että takia. Ja tota niin, seuraavaksi voitaisiin ottaa sit käsittelyyn. Niin kuin toisinpäin? Niin, nimenomaan pelit, jotka on tehty elokuvista. Joo, mutta odotetaan sitä ne uskalia. Otetaan.